Sieltä tuli. Tuossa kävi kattomassa. Käydään kattomassa. Ei toimi nyt ollenkaan nää kamerasysteemi. Niin, uusi reikä. Nyt tulee vauhdilla. No niin. Tulee. No niin, se seuraava. No niin. Ota. Ja se on hip hei. Tyhjä pyytäjät pitkästä aikaa niin kuhapilkille. Hoho, tuolla oli rannassa vettä ja sohjo. Niin paljon, että ei mennyt tässä päästä jäälle. Tuolla vedettiin kilometri pitkin rantaviivan pusikoille. Että jostain löytyisi paikka, että päästä. Huhhuh. Hiki valuu. Ne vielä kerran huhhuh. Mut joo, ei mitään. Niin me lähdetään tuohon kohteeseen ekaan paikkaan katsomaan, että olisiko se kuha purulla, että meidän piti jo hämärässä tulla, mutta kun se hämärä meni tulla metässä, niin ei nyt keretty ihan aamusonille. Ei lässytetä sitä sen enempää, että painellaan tuonne päin ja sieltä sitten katsellaan. No niin, kaveri veti tuossa akkukoneella niin reijät valmiiksi, niin ei mun tarvi vanhana miehenä huonolla kunnolla ruveta tuolla käsikairaamaan. Mutta joo, nyt on anturit vedessä ja ruvetaan katsomaan. 4,5 metriä on tässä vettä. Mitä siellä on? Okei, siinä on vähän syvempää. Mut joo, katsotaan. Onko täällä yhtään kuhaa? Nyt vaan myöhästyttiin. Kyllä sitä aamu syö niitä. Siinä pohjassa on joku kaifari, mutta lähteekö se siitä nousemaan? Siellä vaan pyörii. No. Kyllä siellä joku on. No nyt. Nyt nousi, mutta ei lähde tulemaan pilkille asti. Tule. Siinä on joku. No niin. Jee, tää taitaa olla af. Nyt tulee ihan kiinni. Ei, otti, mutta ei. En tiedä mihin kohti iski. Voi. No tärppi kuitenkin. Nyt tulee uudestaan. Taas. Mikä tää oikein? Kaksi tärppiä senttä. Joo. Kaksi kertaa kävi yrittämässä. Nyt se meni takas pohja. Voi. No niin, tuollakin on. Nähtävästi kuha. Näköiselle. Ota kuha pois! Nousee hyvin. No niin, siellä nousee. Nousee tosi hyvin. Nyt ottaa. Otteko? Irtos. Joo, tämäkin otti kyllä varovasti. Tuo oli kyllä iso kuha. No niin. Jaa, sieltä tulee joku kala. Affenäkö se? Pieni kuha. Oota hetkonen, saadaan edes tähän videolle lähikuva pienestä kuhasta, jos ei muuta tuu. Se voi olla ainut kuha tälle päivään, mikä yhdestä on. Otahan, mitä siitä näkyy. Onhan, tämähän on jumalata. Jätän sanomatta minkä mittainen. Mikä? Se on. Aha, kato. Juu. Ihan alumiiniväri iski. Juu, ja ekakin otti samaa tähän. No niin, kyllä. Ei mitään, mutta komia kuva. Jee. Kovempaa kuin se iso. Jee. No niin, siitä taas lähtee nousemaan. Todella varovasti. Niinkä ei ole aikomustakaan iskeä. Tule.
alapuolella ihmettelee. No. Ei tuu edes iholle. No niin, uusi reikä. Nyt tulee vauhdilla. No niin. Tää on joku affena. Ei kun pieni kuha. Voi voi. Noni. Noni. Mutta joo. Semmonen. Jep jep. Jaa, siellä on. Siellä on taas kaifareita. Näytöllä. Täällä ei oo mitään. Tuleeko kiinni? Okei. No niin, siellä on. Nousee, nousee. Tulee. Otti. Mutta pieni on tämäkin. Täällä on kuulemma tätä pientä kuhaa paljon. Niin tuntuu olevan. Semmonen jättiläinen sieltä taas. No niin, no niin. Poseeras nyt, niin pääset kasvamaan. Semmonen. Nähä, siellä on taas kuha. Ihan pilkissä kiinni. Ota. Ei vaan ota. Onko se vieläkin kiinni? Häh? Mitta kuha. On se nyt kumma. No niin, siellä on taas hyvä kuha alla. Mutta hankalalla päällä ovat niinku aina. Varsinkin nää lauantaina. Menehän nyt. Joo, ei syö, ei. Mut tosiaan kävin ostamassa tämä Jasu mini vapaaterinen. Tuo on ihan kätevät. En vaan tuohon napsauttaa noonikkaasti. Sitten kun vappaa. Kiinteästi jos sen haluu, niin tänne on porattu reijät ja ruuvit tulee mukana. No niin, tosiaan. Akut niin ja kalaako näkyy? Aa, joo, en muista mihin jäi, mutta joo, kuitenkin, että tuosta voit sen ruuvata. Ahki on kiinni, jos niin tahdot, tai sitten veneen reunaan tuosta noinikkasi tuota se seinään ja minne kaikkiin sen sai. Tosiaan ruuvit tuli mukana, sanoinko mä sen? Mä voin sanoa. Mut joo, toi on ihan kätevä. Kätevä kyllä tämä näin ikkästi, että hyvä ostos, mutta joo. Tosiaan kaksi akkuja tyhjeni. On entisiä noi akut. Niillä ei pitkää juhlita. Mut joo, ei. Ei mitään nyt näy enää tässä paikalla. Että taidamme vaihtaa paikkaa. Että palataan sieltä sitten. Jos nyt nää kameravermet toimii. Mut joo, eipä siitä. Nyt kyllä pelleille tuo powerbank. Noni, sieltä tuli. Tuossa kävi kattomassa. Käydään kattomassa. Ei toimi nyt ollenkaan nää kamerasysteemi. Noni, sieltähän tuli ihan komia mittakuha. Noni, jes. Ei koskaan käydä näin. Mittakuha, jei. Hyvä näin. Komia. No niin, nyt siellä. Kävikö näykkäsemässä vai? No joo, oli aika nuhani. Hemmetin kovalla vauhdilla. Tökkäs vaan? Okei. Okay. Joo, kalaa on, mutta kun... Joo, tiedätte kyllä. No niin, nyt se... Ja irti. Oli hyvä kala. Oli kyllä tosi paljon. No niin, voi. Siinä oli karkuutus, harmi. Rupesin nostamaan, niin sitten se lähti nousemaan kalaa, mutta ei tarvitse tulla.
Ei tarvitse tulla ihan vilkille asti, kuhaahan se olisi. Nyt sieltä tulee toinen. On kaksi kalaa. Kumpikkaan ei tuu. No niin, nyt vauhilla. Ei. Nää on varmaan jotain hyvän kokoisia affenia. Kimposia. Kympillä, mutta en tiedä. Iski huti. Voi voi. Tää siellä kävi vai? Kiinni oli. Noni. Etkä tehnyt mitään? Tälleen pilkitään kuhaa. Kuha ottaa kiinni, älkää tehkö mitään. Oiko sulku? Sitä on joskus. Hiljainen tarppi, että mä vähän ajattelin, että onko se kiinni vai ei. Niin. No, kyllä ne yrittää nyt ruveta syömään, mutta katsotaan kuinka käy. Noni. Siitä lähtee. On hyvä kala. Noni. Ei. No, siinä on ollut ollut mittakuha, mutta irti. Voi voi. Ei näin. Nyt nousee, mutta tää ei oo kyllä mikään iso. Tule. Pieni, mutta kuha kuitenkin. Jep. No niin, siellä seuraava. No niin. Ota. No niin. Käydäs vähän ottaa lähivideota siitä. Mutta semmonen, kuha kuitenkin. Joo, alamittainen se on kyllä. Semmonen. No niin, siellä jep, taas. Sieltä taas tulee joku. Ei ja karkas. Tuntuko hyvältä? Mitä? Tuntuko hyvältä kalalta? No, mitta. No niin. Mut joo, tässä on ollut ihan hyvin tapahtumia. Kyllä. No niin. Taas uusi avanto ja uusi kala. Tulee ihan. Ja on kiinni. Sormella tuosta pientä nykyä. Nypy. Se on toiminut yleensä. Ei toimi nytten. Niinpä niin. No niin, siinä olisi hyvä. Hyvä kala kyllä, mutta tulee taas niin varovasti, että. No ja sitten lähtee takas pohjaan. Joo, sinne meni. Mennään perässä. Oda. Miksi tuota? Ei se tahdo ottaa. Voi. Sieltä taas lähtee. Nousuun. Onko tää nyt se sama kaifari? Varovasti tulee. Ja varovasti lähti takas pohjaan päin. No niin, pitkästä aikaa sitten taas nousee. Vaan ei ota. Ihan on kohdillaan. Jee. Pohjalle. No mutta joo, ei sitä tule mitään. Niin. Joten tämmönen reissu, ihan hyvä reissu oli. Tosi hyvä, mukava reissu. Joo, kyllä. Että. Sulle sentään mittakalaa ylös. Ja. Montako pientä sait? Paljon niitä sitten tuli? 2 vai 3 vai en mä muista. Mulla ainakin se 3 vai 4. Joo. Sitten karkuutin se mittakala ja sinäkin karkuutit se jäätävän möröön ja. Niin ja sit se vähän pienemmän. Niin sitten sekin karkui ja. Tärppejä oli ja. Joo.
enempi ja vähempi kävivät katsomassa pilkkiä. Ja... Hyvää iltasyöni, Aatto. Kyllä, kyllä. Milläs sä sait se mittakuhan? Mä sain kaikki tää ihan alumiinivärinen. Niin se on se jasu, alumiiniväri. Niin, niin, joo. Ja mulla oli kaikki tapahtumat tuossa pinkissä. Ja suussa sitten, että pinkki on paras. Mutta ei tänään ollut. Kyllä se alumiini tuo sulle sitten sen mittakalan. Joo, mutta ei siinä, ei siinä. Hyvä reissu, hyvä reissu. Tää koittaa päästä vielä tänä talvena uudestakin. Kyllä, kyllä. Katso, nyt kun nämä säät heittelehtiin, että onko sitten kohta jäitäkään edes. Mutta nyt täällä on ihan hyvät jäät. Kestää, kestää sitä rataa. Mutta joo, ei mitään, me lähdetään suunnistelemaan tuonne rantaa kohde heti, kun tässä vielä nähdään. Niin kahtellaan taas sitten seuraavan videon merkeissä jostain päin. Näihin pimeisiin kuviin ja tunnelmiin. Se on moro!